siinä oli pitkä ajo jo. Se on komio. On se miehekäs. Iso moottori on hieno aina. Ehdottomasti. Jotakin mä tykkään näistä isosta moottoreista. Kerro tästä koneesta. Tää on ihan Volvon 650 perään tehty Scanian 14 litrainen moottori. 140 moottori. En mä tästä muuta osaa kertoa. Itse tehty on sitten loput. Joo. Pelliosat. Loppujen lopuksi oli aika helppo tehdä. Eihän tää ollut mikään vaikea edes. Tää on niin raavasta rautaa nää kaikki, että... Se on siis Volvo Traktori. Volvo Traktori, joo. Scanian kone. Joo. Ja akselit on sitten... Tää on ihan siitä Scanian nokaton mallisesta etuakseli. Siellä meillä päin oli yksi äijä, mikä teki... Mun perä on sitten se traktori. Perä on traktori, joo. Eihän ne tarvinnut, kun... Siellä on yksi äijä, mikä teki peräkärryjä. Sillä oli se ihan täyrellinen nokka. Joo. Nämä yhdistin tämän traktorin ja sen noka. Joo, joo. Onko tämä siis ulkomuodon perusteella, että voisi kuvitella, että tämä on joku niinku traktor pulling vehje? Joo, mutta kyllä tähän niinku Volvon näkö on haettu sitten tähän nokkaan taas. No, et kyllä tämä niinku joku hullumpi on Volvoksi tunnistanut jopa. Siinä on kumminkin nämä ulkonevat valot ja tämmöinen Volvossa kuuluu olla tämmöinen. Maski. Siinä on rekisterikilpi. Älä sano, että tällä saa tiellä ajaa. Kyllä mä tällä tiellä on ajanut, mutta en mä nyt... Kai siellä moottoria vähän saa parantaa vanhaan traktoriin. En mä tiedä. Kyllä tää tänne ajamalla tuotiin. Kuinka kaukaa? Rutavalla asuun, Vampula Rutavalla. Mitäköhän tää olisi 15 kilometriä? Niin, mä meinaan sanoa, että parikymmentä saa. Niin, parikymmentä, okay, joo. Varmaan katseita kerää kyllä, kun tällä tiellä. Joo, pärjätään. Ja tää kesti sen tänne tulla. Mutta siis tää ei ole pulling. Ei oo, en. Ei. Aluksi mä ajattelin siihen, mutta en tiedä, se on niin rahamiesten hommaksi kans mennyt, että ei tällä, ei oo mitään virkaa siellä. Joo. Ja kyllä yksi äijä siellä pullinkeissa sen verran seuraan, että oli virittänyt tätä moottoria. Ei tää moottori kestä ollenkaan viritystä. Ei tää kestä sitä. Joo. Se on ahdettu tuo. Joo, tää on ahdettu, joo. 3500 heppane. Joo. Oletko sä käyttänyt tätä missään sillä edes koemielessä? En oo, en. Pellolla. Joo, kyllä me, joo, ja kytkin luisti silloin. Ja kauheat naurut sain päälle. Sen jälkeen ei oo testattu. Okei. Tää ajetaan tyhjänä. Joo. Tää oli melkein suurin työ hommata näitä. Näitä on kahdelta äijältä ostaa. Ei näin pitkään. Joo, niin se oli 8 aina traktorissa. Joo. Pitänyt kahdelta äijältä ostaa. Löytää samanlaisia niin kuin 8. Juu. Siinä töitä oli, että löytää sellainen mies, ketä myi näitä. Ja kenellä oli Volvo-traktori. Joo. 10 vuotta, se on, 10 vuotta sitten se onnistui. Ei onnistusi enää. Kyllä ne tämmösiä tekee, kun käskee tehdä. Eihän tää näyttäisi miltä, jos sä olis pienet joku Volvon omat pyörät. Vähän täytyy saartaa, että leveet, mutta ei mikään liian korkeet. Juuri näin, joo, joo. Traktorista täytyy saada sopusuhtaille, kun se rakentaa. Ne oli se vähän halvemmat renkaat. Ei ne ollut niin mikään älyttömän kalliit. Ukraina-pyörät. Joo. Mutta ihan menee tässä ajossa täysin, jos tällä... Tää on pisin lenkki, jos täällä käydään kerran vuodessa.